on aika jatkaa taas Vampire the Masqueradein parissa. On vähän parempi olo mitä viime kerralla. Itse asiassa muuten ihan täydellinen olo, mutta... Mikäs hetkä sinä siellä olet? Seisot siellä nurkassa niin kuin odottaisit jonkinlaista ilotyttöä sinne sinun seuraksesi. Paitsi että... Niin, kuten olin sanomassa. On muuten ihan hyvä olo, paitsi että nyt on vaan vähän nenä vielä tällainen flunssainen. Varmaan äänestä kuulee vielä, miten toi... Se siellä nenäonteloissa on tiellä. Katsotaan, mä en ole ikinä muuten kattonut näitä julisteita. Chop shop. Joo, kuitenkin. Hetkonen, minne me oltiin menossa? Niin joo, peräsantikö? Eiku, vai mikä? Janette, Teresa, Therese... En mä muista. Se muija kuitenkin. Ah, hei! Not even a knock? I could have been undressing. And who knows what I would have had to do to you. You're here to see Her Royal Majesty Queen Victoria, aren't you? Hei, missä... Ai niin kuin ei mulla ole hiirtä käytössä näissä valinnoissa. Yeah, I need to see Therese. Therese is out making a show of how well her lips fit on the pants seat of the Camarilla. Did you happen to find her chastity belt or something? I need to give something to Therese. It's from the hotel. Ooh, can I see it? I'd rather give it to Therese. I'm not just some silly doll, you know. All my life, my sisters made me out to be a joke. She told you I was an embarrassment, didn't she? That I couldn't tie my shoes, let alone hold on to something for her. Is that it? No, please calm down. She's always belittling me. She's the smart one. She's the favorite. She's the successful one. Well, that's not fair. I'm not a fool. This club's success is just as much my doing as it is hers. I understand, but I still can't give it to you. Do you understand what it's like to have your own flesh and blood ripping you apart on a daily basis for two lifetimes? Can you? I'm sorry to hear that, Jeanette, but I really need to give it to Therese. Fine, you hold on to it. Since you are so willing to brave that big spooky place for my darling sister, how about doing a teensy tiny favor for a little troubled me? What would put a smile on that face? Do you know Gallery Noir down the street? I happen to know there's a charity event being organized there. Lots of influential Santa Monicans slithering in for token appearances. But there's one thing they don't know. The whole event's been set up by a kindred trying to establish their own power clique in our city. And we can't let that happen, can we? So I need some brilliant young upstart to spoil the milk. What do I do? I promise this won't take long. Take this knife. Give the paintings in the gallery a good slashing. Don't get caught, and don't turn it into a massacre. And steal the charity box, would you? Buy yourself something velvet. I'm not going to steal charity money. It's not what you think. Every pretty penny dropped in that box is going right into some other kindred's purse. You'd be crooking from a dirty steal. Fine, I'll do it. Then you will call off a feud, right? I'm sure Therese will be thrilled to honor your agreement when you get back. But in the meantime, get to the museum and ruin those paintings. Then pay me a visit. I want to hear all about it. Hurry up. I can only amuse myself for so long. I'd never intentionally keep you waiting, Jeanette. Goodbye. Oh, and there was something about the paintings. Joo, okei, elikkä. Tota noin, niin tuo... Tuo. Mä en oo ihan varma, että... Niin kun... Mitä mun piti sanoa? Voi Jeesus.
Kuitenkin, me mennään nyt sinne museoon vähän läiskimään maalauksia veitsellä. Katsotaas, mitä täällä sähköpostissa on. Miss Worman, your humble servant has done his all to provide you with yet another batch of the finest sanguine spirits. And I apologize for blah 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 blah. Joo, ei kiinnosta. I'm really sorry. Why are you always so mean? Bird is not so bad once you get to know him. You're the disgusting one. Bah. Contacts. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Sekin on salasana suojattu. Business. LaCroix. Katsotaas mitä siitä sanotaan. Jaa, nää on vaan... Saanko siis hyötyyks näistä mitä... Mä en vieläkään tiedä, että... Niin kun, täällä on näitä kontakteja, mitä voi katsoa, mutta... Onks niistä siis onko niistä oikeesti jotain hyötyä... Niin kun, missään? Siitä, että sä... Käyt kattoo nää kontaktit läpi. Koska mä en tiedä. Onks mä kerännyt tältä kaiken? Mulla on ihan semmonen... Sateenvarma. Mulla on ihan semmonen fiilis, että multa on jäänyt jonkinlainen... niin kuin roina täältä keräämättä. Mutta etteikö siinä täällä ylhäällä oli joku... Oli jotain. Mitä mä voin poimia. Jaa no, ehkä ei sittenkään. Peilistä ei näy vampyyrin naamaa. Niin, mun piti sitä sanoa, että... Jos tän pelin pelaa oikealla tavalla lävitte. Mä en tiedä, tai siis tän Janet Therese-systeemin lävitte. Mä en tiedä, onko se niin kun, tän fanipäivityksen ansiota, vai onko se ihan oikeassakin pelissä, mutta jos tota noin, niin sen pelaa oikealla tavalla lävitte, niin ton äskösen vampyyrin, ton, oliko se nyt Janet, niin sen kanssa pääsee tohon sänkyyn harrastamaan kaikenlaista ilkeätä seksipuuhaa. Muistaakseni. Mitään ei tietenkään näytetä, sehän on ihan hirveetä, jos peleissä seksiä näytettäis. Väkivaltavaa, mutta jos tissikin näkyy, niin se on paha juttu. Kuitenkin nyt meillä on tämä veitsi, ja me voidaan käydä siis... Tykkään tästä kuvakulmasta enemmän. Klip-klop, klip-klop. Me voidaan käydä nyt siellä... mikä se oli, museossa pyörimässä pikkusen. Katsotaan, pystyks mä puhun tieni läpi sinne, koska siinä on tommonen ikävä vartija. Hey! Hey! Hey, hold on a minute there! I'm afraid you're committing a 351. That's trespassing on private property. I'm gonna have to ask that you vacate the premises immediately, or I'm afraid I'll be forced to radio this in. Didn't you get a call? Haha, ehkä mä pystyn sittenkin puhumaan tieni läpi. One of the artists pissed off the director, so I'm to pull their art from the show. And who might you be then, Chief? I'm the museum director's assistant. Think you can let me in? Yeah? That paid well? Taking one look at you, I'd say there's a lot of money in that line of work. Me, security's in my blood. My father, father's father, my six brothers, yeah. We're all real keen on upholding the law. That's great, but I also have a job to do. Look, I'll let you in, but I'll be filing a 62A on this when I get back to the security station after my shift, just so you're aware. I'd expect it. Better file 45B as well, just to make sure. See ya. Ja näin, saa vaan meille oven ja me päästään sisään. Jipii. Missä se nyt on? Vitsi kun tää tökkii. Hei, mitä sä teet? Tai. Se on siellä jonkun... Bling. Kokemusta tuli lisää. Eli ensimmäisenä käydään pöllimässä rahat. Oh yeah. Money, beautiful money. Ja tässä on meidän... Tota noin niin... Nämä... Juurikin nämä. Me voidaan käydä...
sitten hommiin. Mutta taas tuolta toi veitsi käteen. Di-di-di. Tässä on tietty järjestys, missä ne pitää lyödä. Olikohan toi ensimmäinen? Okei. Okei, se ei ollut ensimmäinen. Veikö se multa verta, saatana? No niin, toi oli ensimmäinen. Hetkonen, katso, tässä oli Cain slays Abel, tai joku typerä tarina, josta mulla ei ole mitään hajua, tai joku Jeesus-juttu. Cain... Cain... is cursed by gods. Cain meets Lilith. Ja sen jälkeen... Cain spurns Lilith. Ja niistä syntyy tommonen... verimörkö. Oh no! Joten seleriti vaan päälle ja... Vittu. Ai, se aiheuttaa aggravated damagekin vielä kaiken lisäksi. Okei, uudestaan vaan. Vittu, pystyisinkö mä lyömään sitä enemmän nyrkeillä? Noni, jälleen kerran taas. Nyrkit on paremmat kuin... Ai saatana nyt sentään. There we go. Die, you fucking blood bitch. Tässä nähtiin taas, että ei tässä pelissä tee aseilla hevon paskaakaan. Nyrkit on parhaimmat. Ehkä kaikkien paras niin kuin on, jos pelaa gangrelilla. Miten ikinä lausutaan, ei helvetti oo hajuakaan. Kummallinen monikko. Niin kuitenkin, jos sillä pelaa, niin sillähän saa ne helvetin tappaja hanska, eikö kynttensä vai mitkä onkaan, niin ne on ihan saatanan tehokkaat aseet. Varmaan pelin paras lähitaistelija suoraan sanottuna. Tietääkseni toi Brujahin potenssikaan... Potenssi? No on se potenssi. Potenssi. En mä tiedä. Niin kuitenkaan sekään ei... Tai potentiaali, vai miksikä sitä sanottaisiin, en minä tiedä. Kuitenkaan niin sekään ei tietääkseni aiheuta niin paljon vahinkoa, mitä toi... Se... Gangrelin kynsijuttu. Kuitenkin me ollaan saatu hommat hoidettu, ja me voidaan mennä takaisin ilmoittamaan Janetille, että kuinka ihanasti me hoidettiin kaikki. Oops. What were you thinking? I... The museum. That was my event. Did you think I wouldn't find out? Wait. Shut up. I thought I could control my sister as long as tongue was out of the picture. But nothing's changed. I should have expected that you'd succumb to Jeanette's influence like all the others. But how dare you? I didn't do it, I swear. Don't lie to me. Jeanette already confessed she tricked you into doing it. It was probably all Tongue's idea. I'll deal with them later. But that's still no excuse for you ruining my museum. I swear I didn't do it. I've brought you the item from the Ocean House. Here. Excellent. I'll take that. However, Jeanette claimed you did it for her. But let's say I believe you. After all, you've acted decently and rationally up to now. I imagine you'd still like me to call off the feud. Yes. There's only one problem. If Tongue gets word that I threatened Jeanette, which he most certainly already has, it's not likely he'll believe me. So, in order to call off the feud, you're going to have to convince Jeanette to forgive me first. And how do I do that? Oh, for Santa Monica's most powerful kindred, I'd be happy to. I made some threats against my sister. Idle threats, involving fire and her impious satin sheets. She took them quite seriously, and is avoiding me. I want to meet with her, and explain that they were said in the heat of the moment. I asked her to meet me at the Surfside Diner, to reconcile. But I'm busy with the club and my other endeavors. I'd like you to go to the diner and promise her that I don't plan to take any action against her. Wait for her in the back booth, near the phones. I'll go.
Then the feud is off. I want to see my sister. Oh. Yes, I'll call it off once I've spoken with her myself. Just do what I ask. Just do what I ask. I'd be happy to. Noni. Hissin ovi auki. Mutta minkä ihmeen takia mulla on semmonen fiilis täällä. Fiilis tuolla niskassa, että tässä on nyt jotain vähän ihmeellistä tässä koko hemmetin hommassa. Ihan niin kuin mun kimppuna jättäisi hyökätä kohta. Tää on varmaan se kuudes aisti. Joo, kuitenkin. Elikkä me mennään nyt tonne dineriin ja siellä meitä odottaa ihana yllätys. Tök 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 tök. Vittu, oikeesti 12 freimiä sekunnissa. Voi kyrpä, miksi tää peli toimii näin hitaasti? Se on tää helvetin Windows 7. Koska ei se XP:llä noin hitaasti toiminut tuolla ulkotilassa. Okei. Okay. Hello guys. What's up? Great party, hey? Huh? Really? You come here often? Pystyks mä puhumaan tälle tyypille? En. Onks täällä mitään, mitä mä voisin varastaa? Nah, en mä tiedä. Wow! Sehän oli nopeeta. No, ei se mitään. Oh yeah! Okei, haulikko on paha. Oh, vittu, mä en oo tää lentänyt ikuisuuteen. Nyä. Saatana sentää! Okei, haulikko on vitun paha. Hohohoho. Ei, ei, nyt ette nyt kuole, saatana. Ime nyt sitä verta siitä jätkästä. Huh, se oli saatanan lähellä, voi jumalauta. Okei. Tänne se haulikko, mä haluan sen. Tässä nähdään, ettei vämpyrikka ihan sentään kuolemattomia ole. Oh. Mutta nyt kaikki on hyvin taas. Hello? I'm terribly sorry about that. My sister was just furious about your refusal to take part in her designs. So she sent those men to kill you. But I'm going to make sure it never happens again. Drop by. We'll take care of this tongue business. She's crazy! Help! Huh. Olipas toi outo. Mun tietääkseni mä en oo koskaan saanut soittoa tolta Threesiltä, että niin kun se on tehnyt. Siis normaalisti mä oon tietääkseni saanut soiton Janetilta, että niin kun tossa tilanteessa. Ilmeisesti mä onnistuin vaan puhumaan jotenkin asiat mun omalle puolelleni niin sanotusti. Normaalisti sieltä on soittanut toi Janetti ja sanonut, että voi ei, Teresa haluaa tappaa sut, se teki tai se järjestetään koko jutun, blii blii blö. Muistaakseni.